Se on tiistai, Raksapodi. Tänään puhutaan rakennusalan tuottavuudesta. Raksapodi. Tänään Nyman oli vähän hitaalla päällä laittaa alkutunnaria, että täällä mun vieressä istuu Jarkko Nyman. Tervetuloa. No, minä olen jo ikämies ja minun laskennallinen työn tuottavuus ja työteho on laskenut jo merkittävästi, koska tässähän tulee kohta 50 mittariin, niin tämä on inhimillistä ja tämä minulle yleisesti annetaan anteeksi toisin kuin sinulle, joka on juuri 25 täyttänyt, niin sulle ei anneta mitään armoa. Eli tässä sitten työmyyrä, sähköjänis Mikko Merellä, tervetuloa lähetykseen. Kiitos, kiitos. Näin sitä petaa itselleen hirveät paineet niskaa. Tosiaan tänään aiheena rakennusalan työn tuottavuus. Ja tähän me sitten pureudutaan meidän vieraan johdolla. Meillä on rakennusteollisuuden rakentamisen kehittämisen johtaja Antti Aaltonen. Tervetuloa Raksapodiin. Kiitoksia paljon ja mukava olla täällä tänä aamuna. Niinhän se vielä tuntuu. Tässä päästään meille tärkeään aiheeseen rakennusalan työn tuottavuuteen. Ja mitä se on ylipäätään, jos siellä jollakin kalskahtaa korvaa, että mikä helkkarin työn tuottavuus, niin vähän pureudutaan siihen ja mitä ongelmia siinä saattaa olla ja mitä sen parantamiseksi voitaisiin mahdollisesti tehdä. Näitä kaikkia tänään luvassa, eli pitkä jakso tiedossa, mutta koettakaapa pysyä mukana. Sen sijaan voitaisiin pikkusen kuumottaa vierasta Anttia, että mitenpäs olet näihin hommiin päätynyt, johtaja pestissä kuitenkin, ja kuitenkin liippaat rakennusalaa, koska rakennusteollisuudessa olet hommissa, niin mikä se on henkilöhistoriaa rakentamisen osalta? Pysyykö se porakone kädessä? No, erinomainen kysymys, ja voisi sanoa, että omasta mielestäni pidän itteni raksaukkona, että mulla on semmoinen aika, sanoisin, että aika perinteinenkin tausta. Mulla on vähän sukuhistoria, mä olen kolmannespuolikas rakentaja, mun pappa on rakennusmestari, iskä insinööri ja mä olen diplomi-insinööri, ja aikanaan Tampereella opiskellut, mutta Kouvolasta kotoisin, ja urani on alkanut sitten Kouvolassa, semmoisessa pienemmässä kuin Kymenlaakson rakennusoissa, siellä on kaikenlaista hauskaa hanttihommaa tehnyt, ja sekin on ollut isommissa rakennusliikkeissä Lemminkäisellä ja Särvellä töissä. Ja nyt tosiaan 3 vuotta on ollut tällä työnantajajärjestöpuolella, eli rakennusteos RT:ssä siellä kehitysjohtajana. Okei. Aika monenlaista sitä näköjään ehtii. No joo, näin voisi sanoa sitten. Mutta tosiaan se porakonekin pysyy kädessä. Mutta mennään aiheeseen. Mikä ihme on rakennusalan työn tuottavuus? Mitä tarkoitetaan, kun puhutaan työn tuottavuudella? No, tuottavuus on semmoinen monesti kuulostaa vähän niin kuin kirosanantakin on työmaan näkökulmasta, ja joku näkee painansa niin jostain Sipilän hallituksen kiky-hommista, että täällä teetetään enemmän työtä samalla palkalla kuin 7 minuuttia päivässä. Tässä ei kysymys, vaan kysymys siitä, että paljon me pystytään tekemään asiaa niin kuin siellä työmaalla tietyssä aikayksikössä, ja tilastokeskuksessa tavallaan, mistä aika monesti viitataan näihin työn tuottavuuden tilastoihin, mikä ei ole siis Raksalla muuttunut 50 vuoteen, niin sehän niin kuin tällä yksinkertaisesti lasketaan näin, että me lasketaan sen tuotteen ja työmaan myyntihinta miinustaa sitä noin kulut jaetaan tehdyllä työtunneilla, ja tämmöinen suhdeluku ei ole muuttunut 50 vuotta, ja on hyvä muistaa, että tuote on muuttunut, meidän asunnot, sairaalat, tiet on erilaisia kuin 50 vuotta sitten. Tämä on minusta aika provosoivasti nyt sanottu ja voi kalskahtaa korvaa, että ihan kuin oikeasti tässä niin tekoälyn ja ATK-aikana porakonekin perkele toimii akulla eikä käsivoimalla, niin oletko ihan oikeasti sitä mieltä, että onko tilastot oikeasti sitä mieltä, että tässä ollaan vielä 70-luvun saappaissa? No, niin kuin mä sanoin, niin tämä on vähän semmoinen vaikeampi asia, niin kuin sinänsä meidän työn tekeminen on muuttunut paljon, meillä on paljon työturvallisempaa tekeminen, se on niin merkittävästi erilainen kuin työmaa kuin 70. Ja tietysti hidastaa tekemistä. Se voi olla näinkin, ja meillä on tuttu paljon myöskin, kun sanon, meidän rakennukset on monimuotoisempia, meillä on vaikka meidän, on sitten ihan puhtaasti meidän tautikisijärjestelmiä, on sitten siellä kerrostaloissa, sairaaloissa, on sitten kauppakeskuksissa, on hyvin erilaisia 70-luvulla, että niin tekeminen on muuttunut ja on paljon kompleksisempia meidän hankkeet kuin silloin. Ja siinä mielessä toihan luku ei kerro sitä, että paljon me on sinänsä käytetään työtunteja
siinä meidän hankkeessa verrattuna 70-lukuun, vaan puhutaan sitten suhdeluvusta. Ja tämän ehkä haluaisin nostaa, että me ollaan taas niin rakennusteollisuudessa miettiä asiaa ja pyritty pureutumaan tähän asiaan siitä näkökulmasta. Me pyritään aika keräämään tilastoa nimenomaan absoluuttisista tunneista. Paljon me käytetään aikaa hankkeissa per bruttoneliö, jolloin me saataisiin päästä kiinni vähän oikeasti siihen, mikä me tällä hetkellä on työn tekemisen määrä hankkeissa. Ja ensimmäisessä vaiheessa me lähdettiin tämmöiseen kerrostalohankkeita tutkimaan, ja siellä me ensimmäisen vaiheessa huomattiin, että keskimäärin me tarvitaan 13 tuntia arvoketjussa aikaa yhden neliön valmiiksi saattamiseen. Niin, että me tunti suunnitellaan per neliö, 2 tuntia tehdään tehtaassa ja 10 tuntia tehdään työmaalla töitä. Ja tämä on sellainen asia, missä me ollaan pyritty vähän niin kuin tätä samaa asiaa sanotkin, että meillä tehdään erilaisia asioita kuin 70-luvulla, mutta tavallaan me ei tiedä aidosti, mikä se meidän ero sitten on. Onko tämä sitten, miksi tätä pitää ylipäätään tutkia ja onko se ongelma? No, onko se ongelma, mutta syy, miksi tavallaan me lähdetään tästä tehdä tilastohan, ei sinänsä paranna meidän tuottavuutta. Mutta kyllä se, jos katsotaan puhtaasti paljon, jos me työn tuottavuus on muilla aloilla, on se sitten laivanrakentaja, on se maanviljelijä, on se sitten joku paperin tuottaja. Kaikilla on niin kuin moninkertaistunut se työn tuottavuus, eli he tekevät sen saman asian laadukkaammin, nopeammin, vähemmillä resursseilla, eli vähemmällä työvoimalla, energialla, materiaalilla. Niin silloin tavallaan kyllä miettii, miksi me ei ole pysty vastaamaan tehdä rakennustyömaan, missä se johtuu. Ja se on sama aika se potentiaali, on minusta merkittävä tässä, että jos me ei ole pysty asiaa parantamaan 50 vuoteen, niin varmasti siellä on mahdollisuus myöskin kehittää asiaa. Tuo on tosi hassu kuvitella siinä mielessä, kun miettii, että miten omallakin työuralla parikymmentä vuoden aikana, kuinka niinku on muuttunut työkalut, on vähentynyt työvoimatyömailla, että siellä on merkittävästi vähemmän työntekijöitä tänä päivän tekemässä sitä työtä, mitä oli parikymmentä vuotta sitten. Että jossainhan, kun muutosta tapahtunut sen työkalujen kehityksessä, enää ei tarvitse olla letkuja perässä siellä, että on naulaimia, jotka saa naulattua ilman, että tarvitsee aina kompuraa aamulla raahata, ja sitten se niin kuin, työvoiman määrä. Ja sitten jos verrataan vielä 70-luvuun, niin se oli, niin kuin, silloin oli vielä enemmän työmaalla porukkaa, niin että kun tietyllä tavalla ainakin kuvittelee sitä, että olisi tehostunut se, mutta sitten se on ei ole samassa suhteessa sitten niin kuin kuitenkaan näkynyt siinä loppu niin kuin hinnassa tai siinä niin kuin tuottavuudessa. Se on tosi hassu kuvitella sitä niin päin. Ja kuvittelee kuitenkin siellä työmaalla, että siellä joka päivä tehdään niin kuin pirusti töitä. Niin, tähän ei tarkoita sitä, että työmaalla ei tehtäisi töitä, vaan päinvastoin tehdään kovastikin töitä, ja jokainen meistä tietää, joka on työmaalla ollut, että aika kiirehän siellä tuppaa olemaan. Käytännössä aina on kiire, vähän provosoivasti sanon. Ja mun niin teoria on siinä, että mulla ei ole mitään säädös tai muuta tämmöistä suunnitteluvertailua olemassa, mutta kyllähän meillä on niin paljon muuttunut meidän, minkälaisia rakennuksia tehdään. Rakennetaan enemmän niin sanotusti siellä. Jos tuntuu siltä, että meillä varmasti on porukka on tehostunut, meillä on tullut tiettyjä työkaluja, meillä on tiettyjä työmenetelmiä, tehdään myöskin osittain esivalmisteita enemmän. Kyllä se, kehitys on mennyt, mutta tuote samaan aikaan myöskin muuttunut. Tämä on se dilemma meillä. Ja muun muassa mitä muistaa, puhutaan työn tuottavuudessa silloin, se lähtökohta on se, että me ei yritä missään nimessä yksittäisen työmiehen tai naisen selkärangasta enemmän kuin riipiä tekemistä, teet tavallaan enemmän duunia, vaan yritetään luoda hänelle paremmat onnistumisen edellytykset. Eli niin kuin tästä moni tietää, että pyritään tavallaan hyödyntämään niitä kyseisen henkilön parhaimpia ominaisuuksia. Jos olet hyvä laatottaja, niin hän vaan laatottaa. Eikö sen ei tarvitse siivota, sen tarvitse roudan laattoja, vispata laastia ja niin edespäin, vaan hän tekee laatustyötä. Tämä on se kaiken ajan. Onko tässä nyt sitten, jos sillä on kuitenkin töitä, että jos väännetään ihan rautalangasta nyt, niin miksi sen tuottavuuden pitäisi olla sitten parempi? No, jos me tuottavuus paranee, tämmöinen skenaario tehdään vaikka, että me tällä hetkellä niin kuin Aalto-yliopiston tuoreemman tutkimuksen mukaan, mikä kuulostaa aika hurjalta, että me niin yksittäisen työhenkilön työmaalla niin työtä tuottava aika on 23%, eli siis muu aika hän ei lisäarvoa tuottava. On tarkoittaa, että hän vaikka etsii se työkalu, etsii mestari, etsii suunnitelmia, tekee uudestaan, siivoaa, roudaa. Tällaisia niin kuin, kylläkin tärkeitä tehtäviä, mutta tavallaan silloin se niin työtuottava. Jos tämä on taas tuplattua, eli meidän tehokas työaika on 50%, eli puolet päivästä. Ja tälle karikoiden hän tekisi ahkaisesti töitä, niin hän voisi tehdä lounastauolla himaan. Niin silloin tavallaan tämmöisen niin kuin lisäarvo, eikä paljon pystytään rakentamaan vuodessa Suomessa on 2-3 miljardia enemmän. Tai päinvastoin sama tuotos voidaan tehdä 2-3 miljardia halvemmalla.
Ja samaan aikaan pitää muistaa, että tämä on se kuin päästöt. Tällä hetkellä meillä jos tämä samalla tuottavuus paranisi näin paljon, niin meidän arvioilla työmaan päästöt vähenisi 30%. Ja tämä taas liittyy siihen aika iso asia, että mehän ollaan kaikki Suomen valtiossa, me kaikki tässäkin huoneessa sitouduttu olemaan hiilineutraaleja vuonna 35 ja 10 vuoden päästä. Ja tämä on semmoinen ihan mieletön itse asiassa niin asia, mikä pitää muistaa. Eikä se tulee vaikuttaa, meidän pitää löytää keinoja, millä pystytään niin tähänkin asiaan vaikuttamaan. Työn tuottavuus on yksi vaihtoehto. Tämä ainakin tutkimus, mitä mulle tuli siinä vaiheessa, kun se julkaistiin, niin tuli aika paljon kommenttia, vähän jopa kärkkäitä siinä mielessä, että saatana pitäisikö vielä enemmän mukaan tehdä töitä, mutta tämä on ihan hyvä, mitä sä just nostettaa esimerkiksi laatotta, ja mäkin monesti sanoin, että työmaa kallein mies on timpuri, ketä kantaa lautaa, kyllä. Mutta se, että just semmoinen konkreettinen esimerkki suoraan, että se laatottaja on 8 tuntia siellä työmaalla, sitten se vaan niin 2 tuntia pääsee niin pam, niin paukuttaa ilman, että siinä on kyselijöitä metsästystä tai itse laattoja kantoa tai järjestelyä. Mutta se, että toi on aika semmoinen konkreettinen, että itse asiassa, jos sä saisit joku tois kamat sulle siihen viereen, että sä laastit ja niin. Suoralla kaikki, että silleen, että painatkin nyt vaan se 4 tuntia siitä putkeen laattaa sen ja lähet himaa. Ja sitten se palkki olisi taas siinä mielessä, että saat täyden palkaa ja toisaalta sitten taas, että hän saa niinku puolesta päivästä täyden palkan ja taas sitten siellä itse työnantajapuolellakin myöskin se niinku, sillä samalla rahasummalla saatiin tuplasti enemmän aikaiseksi, että siinä olisi niinku kaikki voittajia, mutta se uutisointi, mitä siitä oli, en mä tiedä, oliko siinä haettu sitä vähän kärkestä kulmaa, että siitä saatiin keskustelua, mutta se ainakin mullakin tuli heti ekana mieleen. Tähän helposti, niin kuin sanoin, me muosti vähän niin kuin aidutaan sellaisella vähän niin kuin vastakkainasetteluajatuksella, että edelleenkin se työmies tai nainen, se työmaa, että vieläkö se työnantaja haluaa repiä lisää mun selkänahasta. Tästä edelleenkin ei ole kysymys siitä, eikä sitä kysymys sitä myöskään sitä kikyhommasta, että teet 7 minuuttia vai 6 minuuttia enemmän samalla palkalla per päivä. Nimenomaan, että luodaan sulle edellytykset teolla. Ja sitten me pitää tavallaan miettiä se, ja se pääurakoitsija, eli se päätoteuttajan vastuulla on siellä yhteisellä työmaalla miettiä asioita, miten hän pystyy varmistamaan, että oikeasti ammattimiehillä ja naisilla on siellä mestat kunnossa ja on tavarat valmiina, pystyy keskittymään siihen, että tämä on yksi, mihin pystytään, niin kun se merkittävyys Suomen näkökulmasta on ihan mieletön. Meillä on potentiaalia tosi paljon, kun parantaa. 23 miljardia halvemmalla rakennetaan nykyinen rakennusmäärä, tai voidaan rakentaa samalla resursseilla sen verran enemmän, niin se on ihan kauhea päästä. Tai 30% miinus vähemmän päästöjä, niin sehän on niin kuin, ei tuommoisia niin pystytä millä tahansa niin kuin muulla keinoilla saavuttamaan tämmöisiä. Eli kyse on paljon isommasta asiasta kuin, että siitä nopeasti voisi ajatella, että parannetaan työn tuottavuutta, niin se on sille urakoitsijalle sitten pääurakoitsijalle sitten enemmän rahaa taskuun. Että se, vaan että se on työntekijälle tietysti niin järkevämpää tekemistä. Mahdollisesti, jos on korjausrakentamista kyse, vähemmän haittaa ehkä asukkaille korjaushankkeissa. Sitten tietysti niin jokainen ketju tietysti voi tehostaa sitä, myöskin sitä rahallista saantia siitä, jos se on niin tehokkaampaa. Tämä, ja jos vaikka se kuulostaa niin silver bulletilta, hopea luodetta tuottavuus, mutta aidosti tuottavuuden parantaminen on sellainen asia, mikä koko ketjussa hyödyttää. Loppujen se niin yksittäisestä työntekijästä aina Suomen valtio, eli se Suomen valtiossakin, kun meidän loppujen valtiotalouskin niin perustuu siihen, että yritykset menestyy hyvin ja kasvaa koko ajan, maksaa enemmän veroja, ihmiset on enemmän työllisiä, niin kaikki nämä voittaa, kun tuottavuus paranee. Se on aika hämmentävää, mutta tähän se perustuu. Eikö se ole aika turhauttavaa sitten istua tuollaisella pallilla ja sitten miettiä, että kun tämä pitäisi vaikuttaa niin monen osa-alueeseen tässä ketjussa, tämä never gonna happen, että nyt pitäisi kaikki seis, nyt perkele kuunnelkaa, että tämä pitäisi mennä. Eikö ole tehty asioiden parantamiseksi asioita sitten, jos se on edelleen roikkuu siellä 70-luvun tasolla se tuottavuus? Ainakin muistan siis jossain vaiheessa putkeremotit oli sellainen jossain vaiheessa iso puheenaihe, varsinkin Helsingissä rakennuskanta on vanhaa ja sitten kaikki jotenkin oli se korjausvelka samaan aikaan. Ja sitten sitä tutkittiin, että putkiremontteissa ei enää paljon tyhjäkäyntiä. Ja sitten kun sitä parannettiin sitä työjohtoa siellä esimerkiksi ja logistiikkaa, niin saatiin se per huoneisto remonttiaika puolitettua. Että varmaan jotain on tehty, mutta se ei sitten näy vissiin missään tilastossa. Kyllähän me ihan ehdottomasti on yksittäisissä työvaiheissa ja yksittäisissä projekteissa merkittävästi saanut parannettu työn tuottavuutta. Tämä monesti että niin se kansankielinen puhutaan läpimenoaika, eli kauan se työmaa kestää. Eikä hyvä huomata semmoinenkin asia, että jos tällä niin tehdään vaikka 2 vuorossa töitä ja silloin tavallaan me puolitaan työaika,
eli tähän 2 vuodossa, mutta jos me työaika puolittuu, niin eihän se on työn tuottavuus, ei ole siinä vaiheessa vielä muuttunut. Vaan me tehdään edelleenkin sama työ, saman verran käytetään aikaa, meillä on vain 2 vuoroa. Tämäkin on hyvä huomata, että tämmöisen niin kuin monesti läpimenoaika niin ei suoraan välttämättä kerro, että ollaanko tehokkaampi vai ei. Mutta monesti ollaan kyllä, koska se monesti ajaa siihen, että me halutaan nimenomaan suuntaa asioita paremmin. Niin putkiremontti on hyvä esimerkki, että siinä niin pyritty, en tunne niin tarkalleen, mutta ymmärryksen mukaan siinä pyrittiin suunnittelemaan hyvin tarkasti, mitä tapahtuu missäkin tilassa, kuka jamppa tekee mitäkin asiaa missäkin vaiheessa, hommataan logistiikka, materiaalit oikein sinne ja tavallaan pyritään optimoimaan, yritetään suunnittelemaan asiaa. Ja tämä on se, mikä tällä hetkellä minusta riittääkin rakennusalalla. Me niin ollaan siinä vielä hieman sanottuna maturiteettitilassa, eli me pystytään vielä oikeasti aika niin kuin maanläheisillä toimilla parantamaan meidän työn tuottavuutta. Ja sitten toki meillä niin on nyt ja tulevaisuudessa varmasti enemmän digitaalisia työkaluja, jotka auttavat sen työn suunnittelussa. Tai tehdään paremmin laadukkaampaa suunnittelua siellä suunnittelijan pöydällä tai tietokoneen niin sanotusti. Toki niissä niin kuin ATK, käytän tästä hassua termiä kuin ATK, niin auttaa varmasti, koska monesti vaikka iso kompleksinen hanke on kuin kauppakeskus tai muu vastaava, niin se on niin iso hanke, että ei yksittäinen ihminen, vaikka työmaapäällikkö, pysty handlaamaan kaikkea työvaihtoa. Ei se pysty. Kerrostalo työmaassa monesti, kun hyvin tiedetään, niin, tai johon pienemmissä on se rivarit tai omakotitaloissa, niin se on hyvä vastaava, niin hänhän tavallaan omassa päässään pystyy tätä työsuunnittelua tekemään. Että ei pistä paperilla yhtään mitään, mutta hän tavallaan kokemuksesta tietää, että mitä vasta tehdään, mitäkin ja mitä pitää ottaa huomioon, niin se on tosi tehokas työmaa silloin. Mutta isommissa hankkeissa tavallaan se yhden henkilön kapasiteetti ei riitä siihen. Mikä on sitten, jos tämä on, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, että on iso ketju, niin mikä on se työkalu sitten, että sitä saadaan parannettua? Tuo on hyvä pointti, että tosiaan tämä koko niin rakennusalan tai yhden työmaankin tuottavuus linkittyy. Tämä alkaa aika aikaisessa vaiheessa, eikä se lähtee loppuessa maankäytön suunnittelusta, kaavoituksesta, miten me suunnitellaan. Sen jälkeen näähän määrittää hyvinkin pauttaa tarkasti jo, miten se työmaa pitää tehdä. Niihin toki pitääkin, me rakennetaan vain suunnitelmien mukaisesti lähtökohtaisesti, ja tähän on se pointtikin. Mutta tämä kertoo sen, että meidän pitäisi pystyä miettimään siinä heti alkuvaiheessa, maankäyttöä mietitään, kaavoitetaan, että miten järkevästi se on. Ja toki me ymmärrän, että meillä on tiettyjä alueita Suomessa, missä on tietty arkkitehtoninen niin taso pitää yllä. Mutta aika moni rakennus, puhutaan niin puhtaasti vaikka prosenteista, niin varmasti niin ei välttämättä ole niin arkkitehtonisesti tärkeä rakennus. Silloin voitaisiin miettiä ehkä jo alkuvaiheessa, miten voitaisiin jo siinä kaavoituksessa miettiä, että oltaisiin oikeasti niin tehokkaampia. Kaavoituksessa olla tehokkaampia tarkoittaa sitä, että me ollaan niin nopeammin saada tehtyä se asia. Tällä hetkellä niin tälle karrikoiden mietitään, että me omistaa vaikka tontti jossain ja se tarvitsee kaavamuutoksen. Niin se on helposti 2-3 vuotta, että se kaavamuutos saadaan läpi. Eikö tällaista hilloa, että sun tonttia, se on rahat kiinni siinä tontissa. Se käyt suunnittelemaan, no, riippuu vähän nyt kauan suunnittelet, ehkä vuoden verran, ja asiakkaita siihen niin edespäin. Rakennat 1-2 vuoden, niin se on tosi pitkä aika ennen kuin sä pääset tavallaan niin sun pääoma pääsee poikimaan ja saat jotain kiinteistöä voittoa. Ja tässä just se, että kun lähdetään niin suunnittelemaan niitä alueita, niin se on myöskin, että se on pitkä aika. Niin siellä asettuu yksi, kun itse on kanssa Vantaan kaupunkisuunnittelulautakunnassa ollut. Niin jarruna. Miksi se kestää niin kauan? Kerropa nyt. No siis, me ollaan vaan siellä niin käytännössä tietyllä tavalla kumileimasimia ja annetaan tavoitteita, että nyt pitää vaikka Korsun keskusta saada kaava, ja sitten virkamiehet asettaa siihen, että joo, 27 vuoden loppuun mennessä, ja sitten me ollaan silleen, että sieltä on rakennukset ja kaikki keskusta purettu, että eikä, nyt se pitää saada 26 vuoteen mennessä se kaava valmiiksi, mutta se sielläkin loppujen lopuksi se yksittäisen lautakuntatekijän niin päätösvalta on aika rajallinen. Mutta se, mitä sieltä on saanut palautetta myöskin näiltä siis rakennushankkeiden vetäjiltä, kun se ei pelkästään se, että prosessi on hidasta, mutta kaikki tämmöiset säädökset ja päätökset, ne, niin kun jos me rajoitetaan vaikka jotain asuntoja kokoa tai parkkipaikkamuutoksia lähdetään tekemään, niin mehän ei voida tehdä sitä, että se alkaa tänään, vaan meidän periaatteessa, kun siellä on projekteja, jotka on jo ollut monta vuotta suunnitteluasteella ja saatu rahoituksia kaikki kuntoon ja käytännössä puuttuu enää, että on vaikka myyty johonkin verran asuntoja, että puuttuu, että saadaan 2-3 asuntoa myyty, niin sitten aloitetaan vasta rakentaminen. Niin se, kun tehdään päätös tänään, oli se parkkipaikkamääräistä tai sitten asuntojen huonekoko jakaumasta, niin se näkyy vasta tuossa niin 10 vuoden päästä. Ja se, mikä taas on toinen sitten puoli siinä, että minkä verran autoja on 10 vuoden päästä, mihin suuntaan me halutaan
päätöksissä tehdä, ja myös tietyllä tavalla siellä joka päivä tehdään päätöksiä, jotka joku on niin kuin miinoja taas sitten rakennushankkeessa. Sitten taas todetaan 10 vuoden päästä itse asiassa tämä ei ole taloudellisesti kannattavaa. Tai... Plus siellä on sitten se yksi, joka valittaa koko ajan. No sekin. Asukas. Suomessahan pystyy yksi ihminen jarruttaa hankkeita tosi pitkään. Että... Siihen taas pitäisi ottaa joku valitusmaksu, jonka saa takaisin, jos se on aiheellinen, koska suuri osa niistä valituksista on semmoisia, että niillä vaan halutaan tehdä kiusaa ja haitata projekteja. Että se, että jos siinä olisi vain joku kirjausmaksu, nyt en puhu sitä, että pitäisi rupea sille sen enemmän niin kuin rahastamaan, mutta saada silleen, että kun Vantaallakin on henkilöitä, jotka on tehnyt monta kymmentä valitusta vaan eri jutuista, niin sitten vaan aina kun siihen pitää laittaa 50, siihen että se kirjataan se valitus, niin sitten taas todellisessa tilanteessa niin kyllä helposti laitat sen 50 tai jostain keräät rahaa, että saat sen niin kuin valituksen sisään, ja sitten voitaisiin taas valitukset käsitellä nopeammin, kun siellä ei olisi niin paljon niitä, vaan että haluan vaan haitata tilanteita. Pystyykö tätä vaihetta nyt nopeuttaa mitenkään? No ei toistaiseksi. Se on niinku, sekin on taas isossa mittakaavassa, että ihmisillä pitää olla valitusoikeus tasavertainen ja se on pohjautuu lakiin, mutta niinku yksi, mitä siellä kaupunkisuunnittelussa isoin, mihin päästään siellä vaikuttaa, on segregaatio. Siinä mielessä, joka on onneksi tänä päivänä otetaan enemmän huomioon kuin aikaisemmin, koska meillähän on niitä jokaisessa Suomen maakunnassa löytyy näitä segregaatiohelmiä oikein, jos nätisti sanotaan, niin se, että me halutaan välttää niitä, koska sitten taas semmoiselle alueelle, missä segregaatioilmiö on huipussaan, niin valitettavasti sinne tänä päivänä ei kukaan halua lähteä rakentamaan, eikä kukaan halua ostaa sieltä, niin me ei haluta tehdä semmoisia alueita lisää, vaan pikemminkin saada purettua semmoisia alueita sitten sieltä. Mutta nekin päätökset on niin pitkiä prosesseja, mutta siitä päästään sitten tähän itse sen suunnitteluun. Kun ne projektit suunnitellaan, niin mitä sä oot mieltä tästä, niin kun lähtökohtaisesti kaavahan asettaa, että tähän tulee tämän verran kämppiä, tämä on se korkeus, mitä siihen tulee, niin sitten viime kädessähän se sitten rakennusyhtiön kaverit sitten piirtää, ja monestihan tulee se, että me rakennetaankin tähän 1 kerros enemmän, koska muuten me ei saada taloudellisesti kannattavaa, ja sitten ne saakin 5% enemmän rakennusneliöitä siihen sitä kautta lisää, mutta se, että mitä siinä suunnitteluvaiheessa, mitä sanoit, että se on 10% siitä niin kuin työtunteina, mutta sitten taas sehän vaikuttaa siellä työmaalla, niin mitä siinä kohtaa pitäisi lähteä niin kuin parantamaan, jotta sen saadaan kokonaisuus? Joo, tosiaan meidän tutkimuksen mukaan kerrostalossa tarvitaan 1 tunti per 4 suunnittelua, ja se on tosiaan 100 tuntia sitten 100 neliön kämpässä, ja tämä kääntuu aika lailla jakaantuu tunnin, että 3 on arkkitehti, 3 rakenne ja 3 on talotekniikkaa. No, yleisesti mä sanon vaan, että kerrostalo jotenkin ehkä Suomessa vähän spesiaalisille, meillä on aika niin standardoidut niin betoneelementti, tuotantomenetelmät, mitkä on se peräisin, eli PETKI-järjestelmän mukainen systeemi, mutta siis yleisesti mun mielestä pitäisi ottaa aikaisemmin jo niin kuin mukaan niitä pääurakoitsijoita, tärkeimpiä urakoitsijoita miettimään tämmöisiä niin kuin rakennuttavuutta. Tämä on aika paljon kritisoidaan tietenkin suunnittelun laatua, ja mun mielestä se on vähän osittain se on niin kuin aiheellista, osittain se on vähän niin kuin ehkä siirretään vaan vastuuta muualle, että kyllähän meidän pitäisi pystyä miettimään, että siinä vaiheessa on se rakennushankkeeseen ryhty, joka tilaa suunnittelua, tai sitten on sitten vaikka se gründer, joka on palkannut omat suunnitteet, niin kyllä jollain on siinä mahdollisuus kyllä vaikuttaa suunnitteluun ja varmistaa, että se on rakennettava ja järkevää tapaa rakentaa sitten tulevaisuudessa. Että se kyllä, varmasti niin kuin siellä se summa summarum on se, että meidän pitää pystyä niin kuin saada aikaisemmin niin kuin asiantuntijat mukaan siihen prosessiin. Tämä on yksi sellainen tapa, miten niin yhteistoiminta, mitä itse kovasti yritän mainostaa, eli loppuessa pitää muistaa, että meidän niin rakentaminenhan niin on yhteistoiminta, että se ei ole yksittäisen siilojen yhteistoiminta, vaan se on oikeasti tiimipeliä, ja meidän pitäisi saada enemmän niin tiimihenkiä sen, ja yksittäisen urakkaan muuten tämmöinen allianssihan on isossa hankkeessa on tämmöinen niin mun mielestä vähän niin kuin pakotettu tapa saada kriittiset porukat saman pöydän ääreen, eikä vastakkainasettelua, vaan niin saman pöydän ääreen miettimään yhdessä, mikä on sille hankkeelle parasta, mikä on se kaikista paras tapa toimia siinä.
Mutta tuossa yleensä noin sitten aliurakointiketjutus sitten myöskin tulee jossain vaiheessa sitten, että leviääkö se sitten ikään kuin hallinnasta, että miten se on niin kuin nykyaikana mahdollista pitää kasassa sitten, vaikka olisi kuin hieno suunnitelma pöydällä, mutta sitten jos se ikään kuin leviää sitten 25 eri tekijälle, joka lyö oma soppansa keittoon, niin onko se ongelma? No, en tiedä, onko se ongelma, mutta tällä hetkellähän se on realiteetti. Meillä ei ole sellaisia perinteisiä 80-luvun rakennusliikkeitä, missä on 5000 ihmistä töissä ja täällä tehdä kaikki eri työt oman työnä. Ja osittain mä niin näen, että se on aikana, kun se on siirretty 90-luvun laman jälkeen, niin se idea on hyvä. Sama spesiaalisuus, että täällä meillä on tietyt työryhmät, jotka vähän niin kuin omaa tuotannon näkökulmasta, niin mä oon vaikka hyvä betoninvalaja, mä oon hyvä laatottaja, mä oon hyvä listottaja ja niin edespäin. Mutta sitten ehkä tässä on käynyt se haaste, että meillä on tavallaan tullut yksi ketju lisää, että ei ole enää yksi aliurakoitsija, vaan silloin aliurakoitsija. Ehkä silloinpä aliurakoitsija. Täällä on se ketju, joka tulee niin pitkäksi, se on näissä pienissä marginaaleissa, niin joka ottaa pienen tavallaan sivun välistä, niin se olla yhtä aika heikkoa. Ja silloin mennään myöskin siihen samaan hommaan, että me niin enemmän tulee sen rahan puoleen, mikä on toinen tämmöinen asia, että me perinteisesti me alahan etsii kilpailukykyä, eli tuottavuutta joku rahan hankkimalla halvemmalla suomeksi sanottuna. Tästä vaan tulee siihen, että me niin jossain vaiheessa vaan tulee raja vastaan, että se voi enää hankkia halvemmalla enää laadukasta työvoimaa tai materiaalia. Mutta sinänsä mun mielestä projektin hallinta, työmaan hallinta, niin ei se välttämättä liity siihen niin kuin oma työvoima, aliurakoitsija niin kuin siihen dilemmaan. Et edelleenkin se meillä on kukaan 80-luvulla rakennustyömaalla, mutta ei se hirveän helppo silloinkaan ollut. Kyllä silloin niin kuin ollut omat haasteet siinä, kun omat työvoimaa, että ei se yhtä juhlaa silloin ollut, kun omat miehet vaan niin rivistossa noin. Puolet juo viinaa jossain. No se on toinen juttu, ja totta tulee siihen samaan työn tuttavuushommaan, että mihin sä voit motivoida sen yksittäisen henkilön, se omaa palkkalista tai aliurakoitsija tekemään sen oikeasti semmoisen niin edes tyydyttävän työsuorituksen. Niin on siitä taas se ero, että jos se on niin kuin firma omia työntekijöitä siinä, niin sitten jos sulle vaan laitetaan, että tässä on nämä työntekijät, että ketä tekee, ja sitten sulla ei satu olemaan semmoista, ketä on niin kuin hyvää laatuttajaa siinä, niin se on hankalempaa sitten, että ketä nyt laatuttaa vedetään pitkää tikkua ja sitten sitä fiksaillaan. Ei kaikki ole hyvä kaikessa. Mutta sitten tuossa tullaan siihen, että kun otetaan se joku aliurakoitsija siihen, niin kyllä mä oon myös tietyllä tavalla huomannut sen asenneilmapiirin siellä työmailla, että aika monesti sitten, totta kai tämä nyt jonkin verran yleistetään nyt tätä, mutta siis kuitenkin se, että kun menet sinne työmaalle tekemään kun tietyn sovitut työvaiheen, menet tekemään terasseja tai saunoja, niin se loppujen lopuksi totta kai siellä itse joutuu jonkin verran hoitaa sitä työjohtopestiä, mutta se, että miten sitten työmaalla itse ne projektin pääurakoitsija, niin miten ne suhtautuu siihen aliurakoitsijaan tai sen tekemiseen tai töiden järjestelyyn tai materiaalitoimituksen saamiseen siihen, niin kyllä siinä on itse huomannut, että on erittäin paljon kehitettävää. Mm-hmm. Jos työn tuottavuudesta puhutaan, niin kyllähän se yksi kriittinen ongelma, kun mä oon tästä tainnut mainitakin, on oman tuotannon suunnittelu. Millä tavalla me työmaalla suunnitellaan asioita, ja mun mielestä meidän pitäisi ehdottomasti alalla paljon tarkemmin suunnitella asioita. Meidän pitäisi pystyä tasan tarkkaan tietää, vaikka tunnin tarkkuudella tai puolen päin tarkkuudella, mitä missäkin tilassa tapahtuu, kuka tekee siellä mitä. Koska jos me pystytään tavallaan noin tarkkaan suunnittelemaan asioita, mikä ei mitenkään mahdottomuus, kun puhutaan varsinkin uudiskohteesta, niin kyllähän me tiedetään, mitä pitää rakentaa, kun me tiedetään se. Silloin tavallaan me pystytään myöskin suunnittelemaan tarkemmin, me pystytään varmistamaan, että kyseistä edellisenä iltana vaikka tavarat viety kyseiseen tilaan, mitä pitää tehdä siellä, pystytään viemään vaikka edeltävän iltana, varmistaa, että onko siellä mestat valmiina, onko siellä mikäkin onkaan edetään työvaihe, onko se valmis siellä. Pystytään myöskin varmistamaan sille herralla tai rouvalla, että hei, huomenna aamulla tässä on sun mestas, ole siellä. Sitten aamulla 7 sanoa sille, että hei, tai 5-7, että hei, tohon toi huoneisto, toi kerros, sun pitää vaikka tehdä välisenät sinne, tai tuplaa se, tai mikä ikinä onkaan hänen työvaiheessa. Niin se on niin kuin, jos me ollaan niin reaktiivisesti toimitaan työmaalle, eli mennään vähän isommalla, kun tehdään vaikka nyt tälleen, meillä on suunnitelma, että tehdään välisenät 6 kerrokseen 2 viikon aikana. Niin tavallaan se on helposti mennään siihen, että jos vaikka eka viikon ja perjantaina katsotaan, niin periaatteessa on puolet tehtynä, mutta sitten me ei ole ihan varma, että onko tämä puolet tehty viikolla. Tavallaan meillä on niin semmoinen reaktiivisuus tulee mukaan silloin, että jos me ollaan päivittäin pystytään varmistamaan, mitä pitäisi tapahtua, niin me pystytään paremmin reagoimaan myöskin, että hei, täällä piti olla tänään ukko, ei näy ketään. Miksi täällä ei ole ketään ukkoa? Tai täällä piti olla materiaalit vaikka, että ei näy mitään, ei pysty auttamaan työvaihtoa niin edespäin, pystyy nopeammin reagoimaan siihen, ilman että se kyseinen henkilö vaikka aamulla tulee sinne mestalle, siikalle, ei näy ketään, ei näy mitään, tai täällä on kun edetään työvaihe kesken, etsii mestari, etsii omaa työjohtaja, soittelee jonnekin, niin se helposti menee niin kuin
puolet päivää ennen kuin tavallaan tapahtuu yhtään mitään. Näissäkin se samalla se näkyy myöskin siinä, että miten ne työt myydään ulospäin, että esimerkiksi joku lattia-asentaja tai tämmöinen, niin yleensä siihen urakkaan sisältyy materiaalikantokohteeseen tai laahaus sinne kerrokseen, poisvienti, ja sitten taas joku lattia-asentaja loppujen lopuksi niinku, väheksymättä kenenkään ammattitaitoa, mutta se on niinku siis hyvin helposti laskettavissa se niinku paljon asentaa, että se on 30-40 neliöä periaatteessa voi laskea päivä vauhti, mutta sitten taas se, että työmaalla sitten miten se näkee käytännössä, että se tulee paikan päälle ja sitten katsoo, että eihän täällä ole laminaattia, missä ne on. Sitten että se menee siihen toiseen, että no pääsisikö tuohon kämppään. No täällä on joku nyt maalaamassa tai täällä on just piikkausetteet lattialla ja se, että kyllähän se taas kaikki nämä pitää urakas ottaa niin kuin huomioon, koska sieltä on tosi hankala saada semmoisia niin kuin haittatunteja työmailta, minkä takia se myöskin sen työn hinnoittelu on hankalaa, koska välttämättä ei voi tämän aliurakoitsijan näkökulmassa niin kuin valitettavasti luottaa myöskään siihen, että mä pääsen tona päivänä sinne, mulla on tona päivänä ne tavarat tossa, ja me pystytään vaikka yksiöitä niin tekemässä yksi yksiö niin kuin päivässä niin kuin valmiiksi alusta loppuun ja niin kuin luovuttaa. Niin just niin kuin se, että jos se olisi enemmänkin, just se työjohto hoitaisi siellä työmaalla, olisi omat laahausmiehet, jotka aina niin kuin katsoo, tänään laahataan nämä tonne, kun huomenna tulee nämä kaverit tekemään, mutta se sisällytetään aina sitten jokaisen urakoitsijalle myöskin. Mutta se hyvin kuvailet sitä työmaan arkea, ja tämä perustuu usein paljon tuottavaa työtä tehdään. Tämä on se ongelma, että meillä niin tulee paljon muita työvaiheita sinne, muita tämmöisiä häiriöitä, mitkä estää sen ammattilaisen aidon niin edes puolen päivän ajan olevan tehokkaan työn tekemisen. Ja tämä on se meidän yleinen haaste, ja tähän se ehkä me jotenkin, ehkä mä alan irtautumaan työmaan arjesta, mutta musta tuntuu, että me ollaan totuttu siihen myöskin. Me ollaan totuttu sitä normaalia, että se aliurakoitsija sanoo, että se ei luota siihen, että se on niin mestat valmiina, kun hän tulee. Se on tietää, että siellä ei mestat valmiina. Se pääurakoitsija samalla ajattelee, että no, se myöhästyy, ja tämä on kaikki niin kuin, vähän niin kuin jotenkin jollain tavalla olettaa, että se aikataulu ei pidä, suunnitelma ei pidä paikkaansa. Mun mielestä se on semmoinen vähän niin kuin väärä asenne. Pitäisi niin oikeasti paremmin miettiä, että miten voidaan varmistaa, että se aikataulu pitää. Ja totta kai pitää tehdä realistinen laadukas aikataulu, kautta suunnitelma, miten me tuon tehdään. Se ei myöskin pysyä siinä, että tehdään kaikki se, että pysyttäisiin siinä. Missä kantimissa työn johtaminen on sun mielestä Suomessa tällä hetkellä? No mun mielestä mä en mitenkään yksittäisesti, onko se työntekijä tai työnjohtaja tai muutama ammattien niin nostettavalla erityisesti mikä niin ongelmaksi. Mun mielestä tuo työ, johon sinänsä niin kuin, he toimivat nykyisten toimintamallien mukaisesti. Okei, sitten tuo on eri asia, että mikä se tavallaan on, ja me ollaan varmasti siinä ollaan niin kuin, on petrattava, että meidän aliurakointi on ajanut siihen, että moni työjohtaja kokee, että hän on enemmän sellainen niin valvojatyylinen henkilö, joka vähän kuin tsiikaa, että kaikki menee hyvin. Että pitäisi kuitenkin muistaa, että kyllä se pääurakoitsijan, päätoteuttajan päävastuu on se yhteensovitus ja työmaa varmistaa, että ne työvaiheet menee siellä ja yrittää varmistaa, että se kaikki asiat menee suunnitelman mukaisesti. Ja varmistaa vaikka se, että tosi varmasti tähän, niin kuin äsken mainitsin vähän näistä velvoitteita, niin kuin moni urakoitsija tai pääurakoitsija laittaa omiin urakko-ohjelmiinsa, että joo, että pitää roudaa, siivoa, niin edespäin. Se on jokaisen oma valinta, eikä se on jokainen tekee mitä haluaa päättää liiketaloudellisesti näkee parhaakseen, mutta kyllähän siinäkin tavallaan se idea on siinä varmasti, että pyritään varmistamaan, että se yksi työ suoritettuisi tehtyä valmiiksi yhdellä kerralla. Toki sitten mukaan lukee se siivouksen ja muut roudauksen. Sitten eri juttu, että onko se fiksua sitten tapa toimia niin, että se timppuri vaikka kantaa lautoja tai siivoaa sen nurkkiin, niin eri juttu sitten. Se on nyt tavallaan se varmasti lähtökohta on. Sitten tullaan varmasti siihen, että kenen vastuu on tosi miettiä, onko se pääurakoitsijan vastuu vai onko se aliurakoitsija miettiä, mikä on tehokkain tapa toimia. Niin se on jokaisen niin aina oma asia. Mutta tietyllä tavalla se on hassu niin kuin myös miettiä niin päin, että mä en muista ikinä, että mä olisin saanut semmoista, että hei, tässä on tämmöinen keikka, että sulla on niin kuin toi, jotta siellä niin kuin lukisi tyylisesti auki, että mikäli ei ole kohteessa vaikka tekisi saunaa, mikäli emme ole kantanut lautoja sinne, niin maksamme tältä ajalta sinun tunnit. Niin ai vitsi, se olisi niinku, voisi hinnoitella ihan eri tavalla. Se, mutta silloin se
periaatteessa riski on se urakoitsijan näkökulmassa, mutta se, että silloin se pystyy aikatauluttaa, että tohon kohtaan mä ihan oikeasti sinne menen. Ja mä vaikka seison siellä niinku vieressä, että mä pääsen aloittaa sen työn, koska mulle maksetaan siitä. Mutta muuten se urakoiden alkamisajankohtakin on vähän silleen, että tuossa se varmaan alkaa, mutta mulla ei ole kyllä varaa sit siellä, jos ei siinä ole, niin sitten seisoo siinä pari päivää, että sitten mun on pakko mennä tekemään toi tuossa välissä. Sehän muuttaisi sen koko rakennuslain ihan toisenlaiseksi, sen hinnoittelun, sen asenteen siihen työtekemiseen ja myös aikatauluttamiseen omassa työssä. Ja muista tässä tullaan vähän niin kuin maanläheisekin esimerkki vertailutus tälleen. Varmasti on hyvinkin ahkeria tuntityöntekijöitä. Periaatteessa jos porukka tekee urakalla tai tunnin, niin kyllä se vaan tuppaa näkemään sen tahdin eron sitten. Ja mun mielestä monesti se laatu kuitenkaan ei kärsi silloin. Mutta sulla on sisäinen motivaatio. Jos tiedät, jos tämä homma on valmis, pääse himaan. Tai me saan tietyn korvauksen, kun tämä homma tulee valmiiksi. Ja kun sä tiedät, että se on parempi, kun se vaan niin tavallaan oot tuntityönä. Ja mun mielestä niin se idea on se, että mun mielestä me pitäisi pyrkiä siihen, että me niin luotaisiin sitä urakoinnin ilmapiiriä enemmän sinne. Me enemmän, eikä puhuta välttämättä sitä, että tehdään urakkaa luoda, vaan urakkaan ilmapiiri, eikä luoda edellytyksille henkilölle onnistua tehdä sitä urakkamaiset töitä, vaikka heillä maksettaisiin tuntiperusteisesti vaan. Tähän se kaikena on, ja on se vaikka porkkana, on se porkkana, että pääsee aikaisemmin himaan, on se porkkana joku pieni lisäpalkki tai muu vastaa pohjaraha, mutta niin kuin joku täällä on semmoisia, mitä pystyy luomaan siihen, tai tämmöisiä apuja, niin kuin sanoin, että hyvin selkeästi sovitaan vaikka, että hei, tiedätkö, sä oot tosi hyvä laadottaja tai saunan tekijä, niin me tuodaan sun kaikki tähän valmiiksi. Tai mikä ikinä onkaan se, että keskity sä vaan siihen, teet niin maan sitä laatusta, kun vaan pystyt vaan. Sitä sulla maksaa loppupeleissä. Ja meidän tavoite on saattaa homma tehtyä hyvin ja laadukkaasti ja nopeasti. Ja loppukädessä siitä niin kuin kaikki niin kuin jäisi viivaalle, mutta se on vaan, vaikka tutkimustuloksia on, niin se on tosi hassu miettiä, että minkä takia siihen vaan ei ole sitten tehty niin tämmöisiä konkreettisia päätöksiä, koska sehän olisi tämmöistä uutisten jälkeen, sehän olisi lehdissä se, että tällä työmaalla tilataan vain niin kuin, saunan tekeminen, että niin kuin, semmoisenaan, että siinä on, et saa siivota, et saa kantaa tavaraa, mutta tähän mennessä sun pitää ilmoittaa, mitä tavaraa pitää olla. Ja, että se ketä lähtisi ottaa sen niin kuin, riskin siitä. Onko tähän löydettävissä mitään keinoja? Siis mikä on se, oletteko te rakennusteollisuus toteava osapuoli, joka toteaa, että näin pitäisi tehdä, vaan mikä on se käytännön toimi, miten tämä niin saadaan ikään kuin, parannettua sitä? Valitettavasti rakennusteollisuus RT ei ole toteava eikä määräävä taho, vaan me ollaan tämmöinen edunvalvonta. Ajatushautomo. No ehkä se semmoinenkaan, mutta mikä meidän niin kuin rooli tässä on se, että me pyritään niin kuin löytämään semmoista, niin kuin totta kai aktivoimaan tätä keskustelua, pyritään, niin kuin, koska musta tuntuu, että me ei välttämättä alalla ymmärrä, että meillä on ongelma. Tämä liittyy siihen samaan asiaan, kun että kaikilla on kiireessä työmaalla. Me ei ymmärrä, että meillä voisi tehdä paremmin siellä, koska me tehdään tehokkaammin, vaan tuntuu, että se on normaalia se, että meidän työmaa arki. Tämä on se toinen, että tulee sen työkalupuoleen, eli mehän niin kuin ei voida sanoa, että on yksi urakoitsija, että tee näin, kun se olisi kartellin ohjaamista, mutta niin me voidaan tällä, että kilpailulainsäädännöllisesti on haastavaa, me ei voida sille niin sanoa, että tehkää näin, mutta voidaan luoda edellytyksiä, vaikka esimerkkinä vaikka, mitkä tavallaan edellytykset sille, että voidaan tämmöistä niin sähkö- tai digitaalista suunnittelua ottaa käyttöön vaikka laajemmin, voidaan koulutusta aiheuttaa, voidaan miettiä, että onko meillä tavallaan se infrastruktuuri, vaikka tietyt standardit, onko meidän tavat toimia oikeat. Me voidaan tämmöisiä niin kuin pyrkiä luomaan niin kuin yhdessä ympäristöministeriön kanssa meidän niin kuin vastuuministeriö. Tämä on ehkä semmoinen asia, ja niin kuin haluaisin nostaa, että niin kuin tähän liittyen jotenkin tämä meidän, missä mä oon pari kertaa tämä tuottavuustilastointihomma, niin edelleenkin tämähän ei ole semmoinen, tämä tilastointi ei paranna kenenkään tuottavuutta. Mutta se antaa niin ymmärryksiä, jos me sanotaan, että hei, alan keskiarvo, että kerrostalo tarvitsee 10 tuntia työmaalla. Sulla on firma, jokainen meistä, tai ei jokainen meistä, mutta liike joutuu ilmoittamaan verottajalle meidän työmaalla olevat henkilöiden ajankohta, koska ketäkin henkilöt milloinkin työmaalla. Me saadaan tämä tuntitieto jo kaikille työmaalta. Se on lakisääteinen velvoite. Se on, että sen vain tuntimäärän lasket yhteen, jaat sen sun bruttoneliön, niin sä saat paljon sun tehokkuus on. Niin sä voit, että okei, mä teen 15 tuntia. Mitä ihmettä? Mun menee 1,5 kertaa enemmän aikaa täällä mun kerrostalotyömaalla kuin alan keskiarvo. Tai päinvastoin mä teen 8 tuntia. Hei, mulla on kilpailutu selkeästi verrattuna alan keskiarvoa, kun teen paljon nopeammin kuin nämä muut kaverit. Niin tämä on semmoinen, miten voidaan tehdä tämmöistä, niin luoda tämmöisiä mittareita, mitkä muut firmat voivat niin halutessaan ottaa käyttöön verrata omaa tuotantoa.
tätähän pienyrittäjät tekee joka kerta, kun tehdään joku työmaa ja kyllä siinä lasketaan, kun se oli sitten lattiaasennus tai mitä tahansa seinien tasoitusmaalaustyöt tai terassit tekemiset, kyllä siinä lasketaan sen jälkeen, että hei, mä tein nyt tässä 54 terassin tähän meni tämän verran aikaa, mitä tähän jäi tunnille seuraava kerran, kun mennään työmaalle ja ollaan havaittu joku kikka tai muu, niin sitten joka kerta pyritään saamaan, niin kun, että siitä jäisi enemmän käteen, mutta siinä kohteessa toimitaan itse niin kuin pääurakoitsijana ja suunnitellaan ja materiaalit ja saa välttää turhia liikkeitä. Kyllä. Ja se lähtee ihan siitä, että suunnittelee sen, että en käy tämän urakan aikana 8 kertaa rautakaupassa, vaan käyn kerran. Maks 1 paikkauskeikka. Mutta siihen se niin aika lipsuu helposti. No, ja tämä on just hyvä esimerkki taas kerrasta, mihinkä meillä pitäisi pystyä keskittymään. Suunnitellaan tarkemmin asioita suunnittelupöydällä, se työmaakopissa tai työmaan niin vaiheessa, ja sen jälkeen pyritään ennakoimaan mahdollisimman paljon asioita ennakkoon. Minusta niin hyvä, edelleenkin mä palaan siihen, että uudisrakennuskohteessa. Mä tiedän, että on idealista sanoa näin, mutta siis ihan aidosti, että siihen menee näin, että meidän pitäisi pystyä kyllä tasan tarkkaan, mitä uudiskohteessa tehdään. Ihan niin kuin ruuvinkin tarkkois, jos halutaan vaan. Eri juttu, onko se resurssiviisasta suunnitella niin paljon, mutta tässä tuo sen digitaalisen tavallaan digiajan ehkä hyvä, että meillä on mahdollista varmasti tulevaisuudessa paljon helpommin laskea vaikka jokainen ruuvikorilla. Ja sitten ne pystyy automaattisesti ohjelmoimaan, että tämmöinen hukka kerran pitää tietty materiaali vaikka ollen. Tähän tarkkaan tietää lokat. Tähän kerrokseen tarvitaan tämän verran tämmöisiä ruuveja, tämän verran tämmöistä rankaa, tämän verran tämmöistä kipsilevyä ja niin edespäin. Tämä on se helpottava työkalu tulee ihan varmasti. Ja nyt on osittain tullut tämmöisiä osaratkaisuja, mutta myöskin tulee varmasti enemmän läpilyömään tulevina vuosina. Niin ja sitten se, että just se, että mitä päiväaikana tekee, että sulla olisi valikoidu, kun tiedetään kuitenkin lähtötilanne, että kuinka paljon ihmiset pystyy tekemään mitäkin työtä, niin kuin mikä on se keskiverto, niin sillä pystyisi aika tarkasti saada laskettua sen itse työn, mutta se mikä siellä aina muuttuu ja tekijä tuo just ne kaikki muut työvaiheet, kun ei voi tietää, että onko siellä joku edessä tai muuta vastaavaa, ne tuo sen niin haasteen kyllä. On, mutta ja ollaan toisinpäin, jos miettii positiivisen kautta, niin jos kaikki olisi ketjussa tietää tekee, niin silloinhan ketju pitäisi toimia, ja tähän perustuu tämä aika trendikäs kuin tahtituotanto. Eli siis siihenhän me nimenomaan yhdellä tahtialueella suunnitellaan tosi tarkkaan, mitä tehdään, ihan niin kuin resurssitarkkuuden, että Pekka tekee tämmöistä, Antti tekee tuommoista ja niin edespäin. Ja sitten pystytään se kopioimaan, niin kuin kopypastella seuraavia tahtialueita. Tehdään yhden kerran tarkka työskentely, se pystyy samalla lailla kopioimaan eteenpäin. Ja tämähän on se idea, me luodaan sellainen niin kuin tapa toimia. Sitten, jos varsinkin on tahti, on vaikka päivän tahti, niin joka aamu vaikka me tiedän, että aina mä aloitan vaikka tuosta nurkasta. Sitten me seuraava kerran on samasta nurkasta uudestaan. Se on niin helppo ihminenkin, että tästä me lähdemme menemään eteenpäin. Kyllä se sitten ikään kuin tekeminen ruokkii tekemistä, että ikään kuin sitten, jos tämä tarttuu tämä ilmapiiri sitten se koko sen työyhteisöön, niin sittenhän se kaikki puhaltaa niin sanotusti yhteen hiileen. Ja ainahan tulee tämmöisiä niin kuin odottamattomia yllätyksiä, mikä ei voi varata. Tulee sota syttyy Ukrainassa, joku laiva menee poikittain kanavassa ja niin edespäin, mutta ne on niin kuin eri juttu. Ne on niin kuin ihan eri asia sitten, mutta kun lähtökohtaisesti, jos mietitään isossa kuvassa, niin aika tasastahan tämä meidän maailma on kuitenkin niin kuin rakennusalan, niin työmaan näkökulmasta, että ei hirveästi semmoisia niin ulkopuolisia impulsseja. Toki tulee aina, mutta ei hirveästi, niin kyllä aika pystyy hyvin suunnittelemaan. Ja palaan jälkeen siihen, että jos me tiedetään, että me tehdään vaikka viikon päästä, 2 viikon päästä, pystytään varautumaan siihen, vaikka katsomaan, mitä materiaalit on tulossa silloin jostain tukkuruudet tai mikä ikinä tulee kakamat. Oikein paikka. Voidaan varata se joku roudausäijät tai äijät viemään sinne edetään päin. Voidaan varmistaa, että se siivoajat käy katsomassa sitä. Tai ylipäätään se työjohtajakin tietää, että meistä pitää olla valmis aina edetään päivän niin edespäin. Yksi, mikä tuossa suunnittelussa on ollut tekemässä hotelleja ja toimistorakennuksia ja tämmöisiä, niin sitten välillä ihmetellyt oikeasti sitä niin kuin ratkaisua. Että yksikin tämmöinen toimistorakennus oli Vantaalla, niin siinä oli siis normaalisti toimistorakennukset tänä päivänä halutaan, että tosi paljon pystyy muunnella niitä ja niin päin pois, niin siellä oli periaatteessa tolpat ja sitten tolppien päällä oli sitten aina niin kuin ontelokannet tosi karkeasti, että periaatteessa ulkoseinät pystyy vaikka avata ja laittaa siitä muuta, mutta sitten se oli julkisivu täynnä ikkunaa ja jokainen voi miettiä sitten, että jos sulla on julkisivu, jokainen on niin kuin ikkunaa, no mitä se tarkoittaa sitten niiden tolppien kohdalla, mitä siellä reunassa on? No se on niinku
siellä on 10 metrin välein tolppa siinä ikkuna edessä. Ja ulkonäöllisesti pidemmältä kun katsoo, niin sehän näyttää ihan kivalta, että siinä on. Mutta loppujen lopuksi se, että mitä työmaalla, onko siinä mitään järkeä, että siinä on ikkunat, jotka on vaan niinku, no työaikaisesti todella hankala sinne asentaa. Ne asentettiin ulkokautta ja miten tulevaisuudessa niiden putsaaminen ja tosi tämmöinen niinku yksinkertaistettu homma, mutta sitten se, että mikä järki siinä on, no ulkonäköpuoli ja miten ne rakennukset, miten isompi rakennus on, niin sehän suunnitellaan ulkonäkö ensin. Siinä on niinku arkkitehdit ja suunnittelut, että halutaan, että se näyttää tältä. Ja sen jälkeen ruvetaan suunnittelemaan sitä niinku rakenteita ja itse niinku sitten, miten se niinku tämän kokoiset huoneistot nyt tulee sinne. Mutta meillähän on omakotitalopuolella jo tehdään myöskin, on moni sitten gründeri, ketkä on taas tehoistanut sen oman työn, että jos ne vaikka muuraa niinku harkosta, niin muurataan vaan täyttä ja puolikasta kiveä. Asiakas tulee sanomaan, että ei kun mä haluan tuohon nyt ikkuna ja oven väliin 10 senttiä, niin vastaus on, että et saa. Saat siihen 25 senttiä tai 50 senttiä siihen ikkuna ja oven väliin. Et siinä on vaihtoehdot. Mutta siinä joka erilaisia sahauksia jätetään pois. Mutta se, että taas pientalokohteessa tolleen joku gründeri pystyy sen tehdä ja sitten myydä asiakkaalle. Tämä on se tuote. Mutta kerrostalopuolella ja näissä julkisissa isoissa rakennuksissa, niin kyllä se kieltämättä on niinku siellä joka työmaalla on joku tämmöinen hassu kohta, joka niinku vaan ainoastaan on ulkonäköisyistä siihen tehty, että olisi joskus niinku makea nähdä, miten se suunnittelu tapahtuisi, jos se alkaisi siellä olisi rakennesuunnittelija pöydässä ja sitten niinku joku henkilö, ketä ymmärtää sitä tehostuksesta, ja sen jälkeen se sitten laitettaisiin niin sanotusti arkkitehdille sitten, että miten sä saisit tästä käännettyä. Ja mun mielestä kun täällä on hyvä arkkitehtuuri, ei välttämättä poissulje tehokasta rakentamista kuitenkaan. Meidän pitäisi pystyä semmoisia menetelmiä, ja oma tämmöinen ajatus on semmoinen, että meidän pitäisi pystyä vähän tuotteistamaan lainausmerkissä meidän tekemistä. Eli moni työvaihe, vaikka vaikka väliseiniä esimerkiksi, väliin tähän mitoitetaan sen kohteeseen aina sen kohteen mukaisesti, mutta periaatteessa ne on sellaisia asioita, mitkä tehdään samalla lailla. Me isketään aluksi aina rungot, sekä pistää toisen puolen levy, sitten pistetään villat, jos tulee sähköpiuha, pistää piuha, tai noin putkitus sinne, tuplataan. Tavallaan se työvaihe on samanlaista. Miten tavallaan, että pystyisi tavallaan miettimään niitä, tämä on samanlaista vähän kuin tämmöistä toistuvaa. Voiko tätä tehdä vaikka jossain, vaikka tehtaalla vähän osittain, voiko tehdä vaikka jossain käytävällä, voiko esivalmistaa jossain muualla, voiko tämmöisiä sitten jollain tavalla miettiä, että tämä on yksi samanlainen, tehdään aina samalla lailla. On se kohde ulkonäöstä minkälainen, on se huone joku minkälainen, aina tehdään samanlainen väliseiniä vaikka. Tämä on se ajatusmaailma myöskin, että kun miettii, että pystytäänkö me jollain tavalla tämmöisiä löytämään ja vaikka jakamaan se meidän rakentaminen aina samanlaisiin palikoihin, vaikka palikot ovat eri muotoisia, mutta samanlaisiin palikoihin. Ja sitten tavallaan näistä kootaan se erinäköinen kämppä. Tämä on ideologinen ajatus, ymmärrän sen kyllä, mutta tähän tulee toisenkin vähän ajatuksia, että meidän pitäisi pystyä kyllä myöskin haastamaan varmaan nykyisiä tuotantomenetelmiä. Voidaanko tehdä tavallaan asioita vähän ennakkoon jossain, kun puhutaan esivalmistuksesta. Voiko sellaisia tehdä enemmän jossain, ei välttämättä tehtaan, vaikka olisi pihalla, jos on teki varmaan tiettyä, vaikka kattoristikot voidaan iskeä kiinni vaikka jo maassa, on helpompi sinne nostaa yhtenä palikkana katolle. Tämmöisiä asioita, hyvin konkreettisia, helppoja, mitkä oikeasti on turvallisuutta, laatua ja nopeuttaa vielä ja tehokkuutta parantaa. Joo, varsinkin tuo kattoesimerkki, se on todella paljon nopeuttaa ja turvallisuus, koska saat suoraan kaikki siihen viereen, mutta se mikä siinä on taas täällä PK-seudulla ainakin ongelma tila. On, ja tämä on juurikin näin, ja myöskin, se pitää myöskin suunnitella semmoisen, että se pitää myös suunnitella tehtäväksi näin, eikä siellä paikalla siellä katolla esimerkkinä. Miten sitten, kun näähän on asioita, jotka periaatteessa, jos me leikitään sille tilanne, niin nyt ollaan näillä ratkaistu sitä ongelmaa ja saatu se työ tehokkaammaksi, mutta meillähän koko ajan tulee erilaisia määräyksiä ja säätelyitä, ja vaikka koko ajan puhutaan, että säätelyä vähennetään, niin kyllä niitä vaan rakennusalalle varsinkin, uskon, että niitä vaan tulee lisää. Niin mitä se tuo tähän kokonaisuuteen sitten, koska nyt aikaisemmin on jotain kehitystä saatu, mutta samalla säätely on lisääntynyt, niin vaikuttaako se taas haittapuolisesti, vaan voisiko siitä jotakin
kääntää sen toistepäin. No sääntelyhän niin lähtökohtaisesti, miksi sääntely tehdään, sen takia, että tarvitaan muutosta aikaiseksi. Mun mielestä hyvä juttu on se, että maailman, ainakin länsimaailma tai Eurooppa on herännyt siihen, että meidän pitää pystyä pysäyttämään nykyinen ilmaston lämpeneminen ja luontokato. Ja tämä on se syy, miksi tulee aika paljon sääntelyä, varsinkin EU-tasolla, eli meidän pitää pystyä vähentämään meidän kasvihuonepäästöjä. Ja niin kuin tässä mainitsinkin, niin me ollaan kaikki, jopa me kaikki tässä huoneessa ollaan sitouduttu Suomen kansalaisen olemaan hiilineutraali 10 vuoden päästä. Okei, miten se tarkoittaa, miksi sääntely tulee? Haluan varmistaa, että toimilla, että miksi ihmiset muuttaa käyttäytymistä, firmat muuttaa käyttäytymistä, jotta he tavallaan menemät siihen hiilineutraalimpaan suuntaan. Ja sen jälkeen se, millä sitä monitoroidaan sääntelyn niin kuin, onnistumista, on digiraportointi. Eli me joudutaan tavallaan, firmat joutuu raportoimaan käytännössä omia vaikka päästöjä tai muuta vastaavia asioita enemmän. Ja tämä on sellainen, mikä ehkä sellainen haittapuoli, mikä monesti tulee ja koetaan myöskin firmasta, että me joudutaan tekemään paperia, raportoimaan enemmän. Ja me ollaan arvioitu, että tuleva vihreän siirtymään ja tämmöiseen niin EU-puolen sääntelyyn liittyvä raportointi vaatisi Suomen yrityksiltä 5,500 työvuotta lisää. Eli siis käytännössä meidän pitäisi palkkaa 5,500 ihmistä tekemään raportointia meidän raksafirmoihin. Siis pelkästään rakennusalalla? Niin, rakennusalalla. Jos tavallaan kaikki raportoit olisi manuaalista. Okei, tämä on hyvin karkea laskelma, mutta tämä kertoo sitä tavallaan määrästä. Okei, nyt tällä hetkellä kaikki raportointihan ei ole manuaalista missään nimessä. Tämä on siinä mielessä hypoteettinen asia, mutta kertoo sen työmäärästä. Ja kaikkien nämähän on asia, mitkä heikentää meidän työn tuottavuutta. Eli tämä on semmoinen kurottava, tämä työmäärä pitää kuroa meidän kiinni, jotta ollaan samassa tilassa ylipäätään. Että kyllä se vaikuttaa selkeästi. Tämähän ei tuottavaa työtä, kun me raportoidaan. Näin se vaan on. Tämä on semmoinen asia, mutta samaan aikaan mä näen, että mun mielestä positiivinen puoli, että tämä myöskin pakottaa meitä miettimään asioita erilaisia. Meidän on pakko nyt miettiä, että millä tavalla pystytään vaikka digitalisoimaan meidän tekemistä. Meidän on pakko saada siihen tieto virtaamaan, mikä tällä hetkellä se ei välttämättä hyvin toimi se meidän niin tiedon virtaaminen. Meidän on pakko toimia nyt. Ja tämä on semmoinen musta hyvä puoli, koska monesti meidän ala on vähän semmoinen konservatiivinen, että pakko on paras keino tässä mielessä. Eli kun on pakko tehdä asioita, niin sitten monesti niin kuin muututaan sen jälkeen. Niinhän se monesti on, että ekana sanotaan, että näin tehty 20 vuotta. Vastaus tulee hyvin pitkälti. Mites nyt, että kun on näitä käyty läpi, mutta säkin tuossa mainitsit sen, että Suomi ei ole ainoastaan tässä, niin kuin, että millä tuo tuottavuus ei ole parantunut. Miten sitten ylipäätänsä Suomen verrattuna ulkomaille, että onko siellä jotain, niin kuin, kellaiset asiat on niin kuin, vielä huonommin tuossa työn tehokkuudesta, tai onko siellä jotain tämmöisiä maita, missä se on erityisen hyvä, että niinku, mistä meidän kannattaisi ehkä katsoa niinku vähän mallia ja mistä sitten mahdollisesti, ettei missään nimessä. Joo. No yleisesti tämä rakentamisalan työn tuottavuus on globaali ongelma, että tämä on niinku valitettavasti tosiasia. Taustalla varmaan samoja asioita, meidän rakentaminen on aika säädeltyä, eikä meillä on maakohtaisia, jopa tämmöisiä niinku osavaltiokohtaisia määräyksiä, ja se niinku, meillä on lähtöisesti vaikea tulla tämmöisiä ulkopuolisia uusia yrityksiä siihen markkinaan ilman, että tavallaan hankkii jotain vanhaa tekijää tai jollain tavalla niin integroituu siihen hyvin vahvasti siihen uuteen markkinaan. Eikä tarkoita sitä, että meillä ei tule tämmöisiä perinteisiä, vaikka autovalmistusesimerkkejä, ei tule tämmöisiä japanilaisia Toyotoita tuomaan parempia autoja halvemmalla Suomeen, kun vertuu joku vaikka Saappi tai joku englantilainen romu. Kaikille englantilaisen autofanille vaan, että sitten niin pahoittelut tästä esimerkiksi. Mutta tähän niin syy, miksi englannin autoteollisuus kuihtu, koska tämä ei pystynyt siihen laatu-hintatasoon vastaan, ja tuli niin kuin tuon Japanista sekä Saksasta sen jälkeen. No joo, no joka tapauksessa niin tavallaan niin, tämä on globaali ongelma, ei vaan Suomeen. Mun mielestä Suomeen on lähtökohdat on tosi hyvät. Me ollaan tässä niin vaikka 3D-mallinnuksessa, eli suunnitellaan aika paljon 3D:na. BIMin käyttöönotto on erittäin hyvä malli. Se on ehkä parasta maailmassa, ainakin parhaimpien joukossa. Eli meillä on hyviä lähtökohtia. Me ollaan tällä hetkellä myös tämmöisiä niin tuotetietoasioissa, eli meillä on sähköisesti tuotetietoa vakiomuodossa tosi paljon enemmän kuin missään muussa maassa. Meillä on hyviä lähtökohtia, siitä me pystytään digitaalisemmin toimimaan ja samasta tietoa virtaamaan. Meillä on myöskin hyvä puoli se, että mun mielestä me lähtökohtaisesti, meillä on vaikka esimerkiksi betonielementtijärjestelmä, vaikka monihan ajattelee, että se ehkä on huono asia tai tylsä asia, mutta loppujen se on tehostanut meidän rakentamista tosi paljon 70-luvulta lähtien, kun me ollaan pystynyt standardoimaan meidän suunnitteluratkaisuja, meidän tuotantoa ja myöskin sitä asennusvaihetta siellä. Eli on sun täytyy suunnitella asioita uudestaan joka tavalla. Se on vakiodetaljit siellä, vakioliitokset ja vakiotapat. Sama myöskin voi olla 30 tehdasta olla Suomessa ympäri Suomea, tekee
tavallaan sä voit niin tehdä sitä samalla standardilla olevaa tuotetta. Eli sä voit myöskin päivärakoida sitä tilanne, kun sä voit kilpailuttaa siis 30 tehtaalla jonkun välisen elementin tai ontoalan tai muuta vastaavaa. Tämä on niin hyvät lähtökohdat mentävässä niin tapaan toimia. Meillä ei ole hirveästi evidenssiä eikä tutkimustulosta niin absoluuttisesta niin rakentamisesta, koska meillä on erilaisia rakennuksia, erilaisia määräyksiä. Mutta se, mikä tavallaan meillä on niin kuin pieni vertailukohta Singaporesta, mikä on hyvin kaukainen maa, ja nyt on turha niin alkaa vertailemaan suomalaista kerrostaloa, Singaporessa kerrostaloa, mutta siellä puhutaan työtunnista, mikä meillä on se 10 tuntia per bruttoille menee aikaa se työmaalla, että kerrostalo valmistuu, niin siellä se on tuplasti enemmän. Eikö se on 20 tuntia bruttoille tarvitaan siellä aikaa. Tämä vaan kertoo sitä, että ei niin huonosti asiat meillä ole. Me toivottaisiin tavallaan, että meidän työn tuottavuusasia niin laajenisi Pohjoismaihin, olisikin mielenkiintoista nähdä, että miten vaikka Ruotsissa tai Norjassa paljon siellä kerrostalo vaatii. Ja samalla myöskin eri tuotantomenetelmien välillä, vaikka Suomesta. Tämä on betonielementtikerrostalo menee 10 tuntia, mitä sitten vaikka tehdään paikalla vaan, tai puukerrostalo vaikka, tai vaikka omakotitalo, paljon siellä kuluu aikaa per neliötä, tai jos on talotehtaasta, niin siellä tehtaasta tehdään tietty määrä, työmaalla tietty määrä. Tämmöisiä niin hyviä vertailukohtia on, ja tästä vähän sama asia palaan, että niin me pystytään tällä tavalla niin kuin vertailemaan erilaisia menetelmiä. Loppujen kyllä se tunti on kuitenkin, vaikka meillä on erilaisia tuntihintoja eri ihmisten ja eri tuotantoryhmien välillä, mutta kuitenkin meillä on, se tunti on päivässä yhtä paljon pois. Me tehdään 8 tuntia lähtökohtaisesti töitä päivässä ja tunti on yhtä pitkä sulle ja mulle. Mitäs se Mikko jäi sinne kirjoittelemaan? Joo, tästä tehokkuus on tietenkin yksi, ja sitten tässä on mainittu hiilijalanjäljestä, ja meillä on myös aikaisemmin hiilijalanjälki on ollut useammalla kaudella meillä täällä keskusteluissa, ja myöskin siitä se rakennuksen niin kuin eliaikaiset päästöt, koska tämä on niin kuin, itse kun jonkin verran siellä Vantaalla vaikuttaa noihin päätöksiin ja siellä lukee niitä papereita, niin siellä siis menee päättäjille ja virkamiehillä hiilijalanjäljet ja päästöt ja rakennusaikaiset päästöt ja rakennuksen eliaikaiset päästöt, niin kaikki menee niin kuin täysin sekaisin ja yhdistetään ne yhdeksi niin kuin paletiksi. Ja todellisuus on, että se on niin kuin täysin eri asioita, niissä voi olla eri kulmia. Mutta tuossa kun suunnitellaan jotain aluetta, niin monesti sitten siellä saattaa olla kaavassa vaikka, että siihen valitaan jotain tekijää tai suunnitelmiin, niin siinä otetaan vaikka sen hiilijalanjälki huomioon. Miten matala... Puhuttiin. Mutta siis mitä matalempi hiilijalanjälki, niin sitten siitä saa tietyn verran pisteitä, joka taas tietyllä tavalla lukitsee sen tekemisen hyvin pienelle niin kuin sektorille, koska sitten jos sä joudut vaikka, tai puhutaan vaikka, että pitää käyttää mahdollisimman paljon puuta siinä, niin yleensä silloin taas ei ole välttämättä se rakennusaikaiset päästöt ei ole niin hyvät, eikä sitten saada tiettyjä tehokkuusmenetelmiä käytettyä. Niin kuin, se on mun mielestä yksi semmoinen mielenkiintoinen niin kuin puoli, johon toivottavasti saisi nopeasti ratkaisun, mutta itse on tosi hankala nähdä tuolla ainakin kaupungin niin kuin päätöksenteko nopeudessa sitä niin kuin tapahtuvaa. No kyllähän siis tämä hiilineutraalisuus ja muut on niin kovasti tässä meidän Raksapodin aikana, kun me ollaan tehty tätä nyt 5 vuotta, niin noussut tosi isoksi teemaksi yrityksellä kuin yrityksellä. Ja on se varmaan pistänyt sormen suuhun aika isossa osassa yrityksiä myöskin, että mitä helvettiä, että mitä nämä on, mitä meidän pitäisi laskea. Niin kyllähän se on yksi esimerkki sääntely tuomasta ikään kuin hidasteesta varmaankin tässä juurikin, ellei sitten näe sitä positiivisena voimana ja sitten tavallaan se jossain vaiheessa alkaa maksaa itsensä takaisin. Mutta... Niin varmaan tällä hetkellä se suurimmat haasteet on siinä, että meillä ei ole selkeä tämmöisiä niin kuin toimintamenetelmiä kunnista. Esimerkiksi mainittavasti tiettyjä raja-arvoja vaikka tulee, että saat vaikka elinkaaren aikana tietty määrä vaikka päästöjä per neliö. Okei, se on vaikka jossain kerrostossa vaikka 15 000 megatonnia voi olla. No, brutolle ne elinaikaiset päästöt. Mitäs sitten, jos tavallaan sä vaikka purat sen alle 50 vuoden päästä? Tuleeko sakkoa 35 vuoden päästä tai muuta vastaan? Mitä sä remppaat jossain vaiheessa? Tuleeko sitten jotain niin penaltia? Niin näin kaikki on auki vielä. Ja tämä on tosi kompleksinen homma. Ja sitten tulee seuraava, totta kai on se homma, että miten se esimerkiksi materiaaliin liittyen, että
vielä pari vuotta sitten puu oli meillä hiilinielu. Nyt se on päästölähde. Että tavallaan onko yhtäkkiä puu huono asia, kun joku taas tekee uusia laskelmia, että ei tämä ollutkaan niin hyvä juttaa puu. Ja miten ne lasketaan? Nimenomaan, kuka se laskee, millä tavallaan elinkaariajalla. Tämä on kaikki auki, tämä EU-ssa auki, tämä on meillä Suomessa auki, niin tämä on tosi vaikea. Että siinä mielessä mä en kyllä kunnan päättää, tässä vielä kritisoisi, tässä kyllä se niin on paljon viisaampia miehiä ja naisia miettimässä, ei kukaan vielä päässyt järkevään vastaukseen, että on tosi vaikea. Mutta mä ehkä palaan siihen, että tämä on hyvä, että niin kuin ne tiedostaa asiat, ja niin kuin tällä hetkellä, jos nyt katsoo Suomen näkökulmasta ja rakennetun ympäristön näkökulmasta, niin kyllähän meidän suurin päästölähde on kuitenkin nykyiset rakennuskannat. Millä me lämmitetään ja suuntaan sähköä näihin nykyisiin rakennuskantaan. Se on noin 2/3 päästöistä tulee tästä sektorista. Totta kai se on se, mikä pitäisi pystyä vaikuttamaan. Ja tällä hetkellä energiasektori eikä energian tuotteet on tähän aika paljon pystynyt niin kuin vähentämään omia päästöjä. Meillä tuotetaan kaukolämpöä ja sähköä käytännössä. Ja tämä on niin hyvä kohta. Se meille raksamiehille ja naisille jää sitten jälkeen on se oman tuotannon tavallaan, siinä olevat päästöjen vähentäminen, millä rakennusmateriaalia tuotetaan vähemmällä päästöillä ja samalla myöskin sitten niin se käytön aikainen, mikä on kaikki meidän ihmisten tavallaan, että pitääkö meidän tottua siihen, että on vähän viileämpää kenties, ei meitä niin paljon kesällä myöskään viileänettä ole kulttuja tottumuksia, saadaan myöskin sitä kulutusta pienemmäksi. Mutta sehän se, että kun tällä hetkellä kaupungeissa tehdään päätöksiä, jotka taas vaikuttaa seuraavaan 10-20 vuoden päähän ja sitten kilpailutetaan erilaisia projekteja, niin se on tietyllä tavalla, se on vähän hassu, kun siellä aina painotetaan jotain, että harvemmin otetaan niinku kokonaisuuksia, että pitää yrittää joku kerta saada sen, että kokeilla painottaa se, että saisi vaikka tuommoisen rakennuksen niin päätä, kuinka vähän työtunteja, että siinä asetetaan joku muu etusijalle siinä itse tekemisessä, että hei, me halutaan nyt tämmöinen vaikka liikuntahalli tai koulu, että me halutaan tämä niinku, että tässä menisi työtunteja mahdollisimman vähän, että tämä olisi tehokasta ja turvallinen. Että se olisi niinku periaatteessa niin. Sitten siellä on se muovimatto siellä betonin päällä. Mutta ainakin siis, no olisit talo niin kuin isompi rakennus tai toimisto, mikä vaan, mutta sitten tietyllä tavalla se, että käännettäisikin koko paletti ympäri, että hei, nyt otetaan niin kuin, tämä on se tavoite, koska se olisi mielenkiintoista sitten oikeasti tietää se, että miten kun siihen vaikutetaan toistepäin, sitten mikä ne päästöt on, ja sitten sitä kautta taas ne rakenteelliset ratkaisut, että mitä siellä käytetään eristeenä, ja jos on taas betonista, niin se, miten saa elementitehtaalta taas, mikä on taloudellisesti järkevää. Totta kai siinä vähän pitää katsoa, ettei se nyt ihan ole niin kuin, näytä 70-luvun elementtitalolta, mutta joku muu olisi se ykköskohta. No eikö 70-80-luvulla sitten ollut tämä ajattelu sitten Tapissaan, kerran tehtiin semmoisia samannäköisiä palikoita joka kaupunkiin? No, se oli tehokkuusajattelu, kun piti silloin tarve oli selkeä, että meillä oli hirveä määrä suomalaisia muuttua kaupunkiin, tarvittiin nopeasti, mitkä heidän asumuksia. Tämä oli ratkaisu siihen, että me ei tarvinnut suunnittelemaan jokaista kerrostaloa erikseen rakentamaan paikalla. Ja tämähän oli sinänsä, niin kuin mä en ole mikään betonielementti fani sinänsä, mutta sanon vaan, että mä niin mun mielestä niin se on hyvä lähtökohta Suomelle kuitenkin tämmöinen järjestelmä. Se on ihan uniikki maailmassa, ei missään muualla vastaavaa tämmöistä niin kansallista järjestelmää. Ja sitten energiakriisi, niin pienet ikkunat. Joo, ja kaikki räppärit vaan tungettiin ilmanvaihtoa. Niin huonosti kaikki hommehtu sen jälkeen. Näinhän se meni. Hyvin meni. Niin, mutta sitten taas miten betonielementtipuolikin on kehittynyt siitä 70-luvulla nehän oli siis 3x3 metrisiä palikoita ja tosiaankin näköisiä, mutta tänä päivänä niitä saa vaikka millä niin kuin kuvioilla ja muodoilla ja tiilijäljitelmillä, että se on muotti. Joo, ja että nyt sä saat vaikka kokonaisen seinän niin kuin kerralla. Ja sitten mun mielestä tuossa tulee vähän semmoisia niin kapeanäköisyyttä tai tuottavuutta ei kyllä millään tavalla, vaan insinöörin näkökulma arkkitehti, että kyllä me niin pysytään tekemään julkkareita. Julkkareita on loppujen, mikä niin ihmiset näkee ja ajattelee. Julkkareita ihan mistä haluaa, vaikka se runko tavallaan sisusta olisikin vakioitu, joista on betoelementeistä tehty, tai vaikka tilaelementeistä tehtyä, niin siis tehdään 3-ulotteisia volyymielementtejä tehtaassa, vaikka ne olisi semmoisiakin ihan täysin vakioituja, niin joka julkkari voi olla erilainen, tai käytävän joku käytetty sisusta voi olla tavallaan, mikä niin vaikuttaa siihen ihmisen kokemukseen. Et kyllähän niin oikeasti on aika helposti, jos halutaan vaan, niin pystytään kyllä modifioimaan tehdä mokeitakin hommia. Hyvä. Oliko Antilla vielä jotain jäänyt sanomatta? Tästä aiheesta meillä alkaa olemaan mittarissa jo niin pitkä jakso, että ja täytyy jatkaa toisessa jaksossa sitten. Oli mukaan päästä juttelemaan teidän kanssa, ja mun mielestä jos viimeinen asia jää mieleen on se, että kun
toivotaan, että mahdollisimman moni Raksalla on se, että mikä tahansa, on se yksittäinen henkilö, on se yksittäinen firma, onko se vaikka toimiala tai joku tehdas jossain, niin jätäisi miettimään tuottavuutta. Tämä on tosi tärkeä asia, ja jos tosiaan asia resonoi muuta vastaan, niin voi olla minun henkilökohtaisesti yhteydessä, mä on tässä alana yhteisellä asialla. Tässä yritän minusta auttaa kaikkia. Ja kyllä tämä ainakin näin pienyrittäjän näkökulmasta, niin tuo ainakin itsellekin ihan hyviä semmoisia silmiä avaavia pointteja myöskin siihen omaan tekemiseen ja omaan yritystoiminnan tuottavuuden tehostamiseen, vaikka se sanahirviö onkin, niin kyllä se on niin käytännössä kyse kuitenkin siitä, että sulla on yksi elämä ja yksi aika. Mitä sä elät ja sitten kuinka paljon sä käytät siihen rautakaupassa reissaamiseen versus siihen, että jos sä teet työt tehokkaammin, se ei tarkoita sitä, että sä teet tehokkaammin, että sä hikoilet yhtään enempää, mutta sä oot miettinyt sen kokonaisuuden sen verran hyvin, että sitten mahdollisesti voit lähteä perjantaina 12 työmaalta. Eikä tarvitse yöllä 12 lähteä siihen. Niitä tehdä 4 päivästä työviikkoa tai mitä sitten jotkut ajaa tätä paljon 6-tuntista työpäivää ja Raksalla sitä on, niin kuin, jos jollain alalla sitä on naureskeltu, niin Raksalla kaikki eniten, että ei se voisi siellä niin kuin onnistua, että sitten ei tapahtuisi niinkään paljon, mutta sitten taas tämän tutkimuksen valossa 4 tuntia pitäisi riittää siihen. Niin. Just näin. Tähän on hyvä lopettaa pieni ajatus sinne takaraivoon. Yes, kiitoksia herroille. Kiitoksia rakennusteollisuus, kiitos katselijat, kuuntelijat. Nähdään ensi viikolla. Moro. Moro. Moi moi. On täältä vielä kaivanut tätä musiikkia. Nauri päällä. Kasetti soiti soimaan. Näin. Niin. Raksapodi.